22-vuotias näyttelijä Janne Saarinen tunnetaan roolistaan Salatut elämät -draamasarjassa, jossa hän näytteli 2 vuoden ajan. Lisäksi Jannea on nähty sekä Helsingin että Valkeakosken kaupunginteatterissa. Tältä viihdekentällä monipuolisesti työskentelevältä nuorelta herralta ei jutut ja vitsit lopu. Mutta mitkä asiat ovat Jannelle itselleen tärkeitä? Mitkä asiat pääsevät hänen top 3 listalleen? Mä oon laittanut mun kolmanneksi tärkeimmäksi asiaksi kengät. Mulla on nyt tällaiset kengät jalassa, tämmöiset punaiset maiharit. Varmaan se tekee, että se on niin iso osa niin kuin sua. Tai ainakin mä koen silleen, että varsinkin työssä, niin mä lähden rakentamaan sitä roolia niin kuin periaatteessa siitä, että minkälainen ote mulla on siihen maapintaan ja muuta. Kengillä on sellainen vaikutus olemukseen, että se tuo jotenkin sellaista varmuutta ja sä uskallat tehdä enemmän. Ja varsinkin teatterilavalla silleen, että jos sulla on tosi hyvät paksut pohjat siinä, niin uskallat tampata siellä muuta enemmän kuin sukkasillaan hilluisi. Mun mielestä parhaat kengät on sellaiset, että ne on tukevat ja tietenkin pinnallisena ihmisenä en ole. Mutta ne pitää näyttää myös hienoilta. Tai se jotenkin kuvaa sitä sun sen hetkistä fiilistä ehkä parhaiten, että jos on tosi värikkäät, niin saat automaattisesti semmonen jee. Yeah. Mut sitten taas joskus saattaa olla parhaimmat kengät semmoset, että ne on euron jostain Espanjan rannalta ostetut kengät. Semmoset ihan tosi huonot. Ja saat silloin semmonen huolettomampi ja muuta vastaavaa. No mulla ei oo kauhean monia kenkiä kyllä itselläni. Et en mä niitä hamstraa. Mut panostan niihin yksiin aina. Ehkä semmoseen, mitä mä en itse vapaa-ajalla käyttäisi tällä hetkellä, niin on semmoset ugit. Ne on tosi huonot jalkaakin. Mä katson niitä ihmisten nilkkoja, kun ne vääntyilee vaan siellä, kun niissä ei ole mitään semmoista tukipohjaa ja muuta. Et ne on semmoset kengät, että niitä ei suosittele kenellekään. Kenkiin kannattaa satsata sen takia, että sulla on hyvä ja varma fiilis kävellä tuolla kaduilla ja tälleen. Se oli ytimekäs. Mun toiseksi tärkein asia on totta kai ruoka. Sen takia, koska eihän ilman sitä pystyisi elämään. Ja mä rakastan ruokaa. Ja just silleen, että se ruokailu ei ole pelkästään semmoinen niin kuin suorittaminen siitä, että sä nyt tankkaat jotain semmoista ainetta suhun, että sä jaksat elää, vaan se, että se on aina semmoinen niin kuin pyhä hetki. Sen pitää maistua hyvältä. Mä tykkään kaikista eniten... Mistäköhän ruoasta? Varmaan sellaisesta, joka ei ole kumminkaan itse tekemää, vaikka sitä osaankin tehdä. Mut jos pitäisi yksi sanoa, niin sitten se olisi kiinalainen ruoka. Fiiliksen kannalta niin ruoalla iso merkitys kyllä. Ja mitä puhtaampia ruoka-aineita syö, niin huomaa, että on paljon freshimpiä ja virkeämpiä. Ettei ihan joka päivä ahtaa hampareita ja tota kaikkea einesruokaa suuhun. Mä herkuttelen kyllä lähes päivittäin. Niin sitä on kyllä pyrkinyt vähentämään silleen, että se sijoittuisi just johonkin viikonloppuun tai johonkin tämmöiseen sosiaaliseen tilanteeseen, että on vaikka joku peli-ilta, katsotaan jätkien kanssa jotain peliä tai ollaan yhdessä ja katsotaan leffa ja tälleen. Kyllä sen tietää, että jos on ostanut sinne kaappiin jotain semmoista herkkuun, niin se menee aika nopeasti. Et kaikista pahintahan on vierailla niin kuin omien vanhempien luona sitten, kun on semmoinen herkku pylly. Niin se tulee aina ensimmäisenä tulla tuonne kaapin, että mitä sieltä löytyy. Ja jos siinä on jäänyt vähänkin suklaata, niin ei ole kauaa. Mun tärkein asia on totta kai vähän tämmönen ei niin omalaatuinen vastaus, mutta läheiset. Ja siihen mä niin kuin lasken kaikki. Kaikki niin kuin perhe, ystävät. No sit totta kai kuuluu perheeseen myös lemmikit. Ja työkaverit. Mun kohdalla läheiset ihmiset, niin ne ei oikeastaan mitenkään niin kuin osa sitä arkea, vaan arki on oikeastaan osa niitä läheisiä ihmisiä. Ja ne ihmiset oikeastaan pyörittää sitä, että minkälainen itse on. Ja että läheiset ihmiset on se syy, miksi niin kuin ensinnäkin jaksaa niin kuin painaa duunia tai jaksaa, jos on huono päivä tai muuta. Et mä näen mun läheisimpiä ihmisiä niin kun tosi paljon tällä hetkellä, koska mä muutin
Helsingistä Tampereelle oikeastaan sen takia, että mun kaikista läheisimmät ihmiset on täällä tällä hetkellä. Vaikka on niin kuin tosi paljon viestittelyä ja puheluita ja kaikkea, niin jos et sä pääsi ihan oikeasti face to face sanoa niille ihmisille tai saamaan semmoista niin kuin konkreettista lämpöä, fyysistä niin kuin näkemistä, niin sit sitä ei oikeasti jaksa. Mä mieluiten mun läheisten ihmisten kanssa niin vaan oon. Ja tietenkin puhun kaikkea, puhun kaikki noita hauskat asiat ja ei niin hauskatkin asiat. Et yleensä ihmiset haluaa kertoa itsestään sen vaan ne kaikista makeimmat jutut. Mut sitten kaikista suolaisimmat tarinat jää kertomatta. Et ne on oikeastaan ne ihmiset, kelle mä sit puhun niistä. Ja tietenkin kuuntelen sit niitä. Hauskin muisto läheisistä, lämpimmin muisto läheisistä. Vaikka nyt omat ylioppilasjuhlat. Silleen, että on niin kun kaikki läheiset on samassa paketissa. Silleen, että siellä tulee oikein kunnon semmoinen yliannostus. Mistä mä haluan muistuttaa niitä? Mitä mä oon sanonut? En tietenkään mitään. Sitä ei tule kauheasti sanottua, mutta olette tosi tärkeitä mulle. Jannen top 3 on kengät, ruoka ja läheiset.